No niin, arvoisat katsojat, tervetuloa taas VHSien pariin. Tänähän meillä on vieraana Bruce Lee ja sitten me käsitellään tätä VHS-kasaa, mikä jäi viime kerralla yli. Tuossa on seuraavakin kasa seuraavaa videoa varten, mutta nyt mä oon valikoinut tähän 13 filmiä, valiko niitä 12. En mä muista, mutta hei, kuulkaas, annetaan kuule. Niin niin, aletaan katsomaan. Ekana meillä on Ai niin joo, The Hawk and the Dove. Niin, tota, noin niin teknofilmiä tää on lisää. Viimeksi mä käsittelin pelkästään teknofilmiä ja puhuin paskaa. Että siinä oli kaikki siinä kasassa, mutta olihan siellä vielä Hawk and the Dove. No joo, tämähän on sitten taas niin kuin italialaista tuotantoa. Fabio testiä näyttää olevan. Ja no, onkohan tässä nyt sitten kyse taas tätä Krimi-elokuvasta tai Politieski vai mikä tää italialainen rikoselokuva on, mutta niin kuin joo. Tämä on varmaan teknofilmi vähän yle, yleisemmästä päästä. En ole tätä nähnyt ja siinähän se on, mutta niin kuin siihen kasaan se sitten päätyy. Ja seuraavaksi, okei, okay, okei, okay. Koran täytyy kuolla. No joo, nyt puhutaan vähän harvinaisemmasta kamasta. KM-video, siis tosi pieni julkaisija Suomessa. Ja kuten näette, tässä on hienot molokannet ja niin kun julkaisu, joka ei varmasti äkkiä tuu vastaan. Tota, Tämä mä tästä sanoisin, minkälainen elokuva on kyseessä. Ei saakeli, ei ole mitään tietoa, mutta näyttäisi kyllä. Sangen tylsälle tämmöiselle murhamysteerille. Dark Purpose. Mm. Nää vaikuttaa se tätä... Onko tämä ei tää edes olla italialaista tuotanto ihme, ihme juttu. Mitenkäs, mitenkäs semmonen on tullut sitten koon videolta No mutta kuitenkin. Hieno kasetti, hienot molokannet. Ja näin. Mä täytyy katsoa. Oho! No nyt on vauhtia ja actionia heti kannessa. Siellä niinku auto ajaa ilmeisesti joitakin äijien päälle. Tuolla äijällä on hieno, hieno tak paita ja tällä on nahkatakki. Dirty Deal, frekvenssia gette. likainen sopimus. No joo, Italo Actionia, Italo Actionia, kyllä. Mahtava setti. Harley videohan on näitä uudelleen levittänyt sitten. frekvenssia Frekvensia mutta niinku, juu, tämä ei ole kyllä kans tullut kauheen usein vastaan. Että tota, noin, niin saattaa olla ehkä ihan, ihan mukava, mukava löytö, kuulkaa. Juu. Sitten hei, on lisää. Että nyt onkin Nickes Soundsityö. Eli tota, noin, niin mafia-elokuvana liikutaan taas. Ja italialaista tuotantoa taas mennään. Elikkä, elikkä, musta käsi. Tästä mä postasin jo tonne tota, Facebookiin kuvankin jo. Eli tästä skannista. Mutta niin kun, joo, Nikke on sitten julkaisema filmi, ei taaskaan mitään tyyli, Nikke-tyyliin on mitään kuvia, mutta niin kuin ilmeisesti nyt puhutaan jostain tämmöistä kummisesta kloonista. No, ei mitään, sehän passaa hyvin. Ja, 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 no. Hieno, hieno tämmönen, hieno kansi. Ja musta käsi. No, juu. Before Mafia, stand the Mafia. Joo. Vau, de. Ja sitten tämä pistin tuonne nauhurin aamusta, summertime killer, ja sitten tota noin niin, nauhuri meni niin paskaseksi, että se vaati niin kolmen eri tota noin niin, kolmen eri myyntikäsetin pyörittämistä siitä läpi, ennen kuin se alkoi suostua. nyt näyttää. nyt siellä se näyttää, näyttää tota noin niin kaappaavan taas ihan iloisesti, mutta tää kyllä jostain syystä pasko niin pahasti kannet. Ja siellä se nyt kaappautuu. No mutta hei, Tämähän on heti, heti varsin räjähtävä kansi, eli siellä on hyppää, räjähdys ja sitten auto ajaa sitä ilmeisesti takaa. No, en tiedä, sitten Filmation on julkaisija ja varmasti jotain sukua VTC ja koska tämä on ihan sama leiska kuin esimerkiksi Magnum videolla VTC, mutta hei, kuulas. No, italialaista tuotantoa ilmeisesti. Ja Chris Mitsun pääosassa, se on aina kova jätkä. Se on ollut enemmänkin kunno kunnostautunut noissa Filippiino-actioneissa. No, lieneekö tääkin semmoista? En tiedä. Otetaanpa selvää myöhemmin siitä sitten. Mutta nyt tulee kova pommi. Saatana perkele Astro Zombies. Ui, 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 ui. Os, os OVC-videovisioni julkaisu. Voi perseen suti. Nyt puhutaan Raresta setistä kyllä. Että hieno, hieno julkaisu. Niin sama julkaisu kuin Shogun Assasin. Ja nyt on... Niin tämä on todella kryptinen tämä, tää etukansi. Siis miten Astro Miten sitä leffaa ikinä kuvaa? Huumeruisku. Ää, on toi, kasa jotain heroinia tai jotain. Ja sitten kiristys siitä. Siis mitä vittu? Siis mun, olen nähnyt tämän elokuvan aikaisemmin ja mun mielestä siinä ei kukaan käytä kyllä huumeita, varsinkaan suoneen sisäisiä. Ei, en tajua sitä, mutta niin kuin upea kansi. Mutta, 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 olisin, olisin kyllä niin kuin halunnut mieluummin VHS-version. Nyt, nyt tää on vaan beta-versio, mutta no, minkäs teet? No, ehkä se joskus VHS-nä niin, VHS, niin sitten saapuu kans hylly. Uh, hyllystä löytyy kyllä niinku Astro Zombies tota DVD Cult Cinema Collectionin julkaisemana. Ja tässä on siis tämä alkuperäinen leffa ja Se on niinku, huomattavasti niinku, kertoo enemmän tästä elokuvasta kuin tämä OVC Videovisionin kansitaide. Tää on julkaistu kyllä niinku, Suomessa. Oliko se Nikkei Sound Cityn kasetti, missä on tämä kansi, mutta niin tämä on niinku, täysin absurdi setti. En tajua siitä mitään, mutta niinku, Todella typerä filmi, Öö, ei nyt välttämättä suosittele henkilöille, jotka niin ei roskafilmeistä tykkää, mutta niille, jotka tykkää, niin oikein mukava illan viet. Mennään eteenpäin. Uhkayritys. Jaha. Videoraman julkaisemaa eurooppalaista elokuvaa. Laatu elokuvaa. Eli siis tää on joku rikas elokuva, mistä hän päin maailmaa mahtaa olla. Monte Carlo viittaisi ehkä ranskalaiseen elokuvaan. En tiedä, mikä se on. Ja sitten on gangsterisota samalta julkaisijalta. No juu, totta, totta. Tämähän saattaa olla ihan mistä päin Eurooppaa vaan, että siis tämä just videoramahan oli ju erikoistunut sitten näihin tätä, niin, siis niinku julkaisemaan eurooppalaista elokuvaa ja yleensä ne on melko harvinaisia nämä kasetit. No, no tietysti elokuvien tasosta voi olla montaa mieltä, että kyllä mä osa osan näistä nähnyt ja mikähän se on se rotta se on joku puolalainen filmi ja se oli kyllä juu, varsin mielenkiintoinen, mutta siitä ehkä myöhemmin sitten. Ja sitten Nikkesin video taas, ajojahti. No tässä on kyllä tosi komea ja oivaltava kansi, siis niin äijä juoksee pistoli kädessä siellä on Woody, Woody Strode ja Henry Silava taas. Ja siis mä sanon tarkoituksella Silava, koska mä tykkään sanoa sitä Henry Silavaksi. Totta kai mä tiedän, että se on Henry Silva, niin kuin tässä lukee. No mutta, joo, tää vaikuttaa kyllä kova ottaiselta elokuvalta Ja mielelläni kyllä katson sen sitten, kun on sen aika. Oi, oi, oi. Ja sitten on lisää Nikke-video. Paholaisen lapsi. No nyt näyttää kyllä kovalta. Siellä on pentagrammia ja siellä on muija ilmeisesti sit paljana keskellä pentagrammia. Ja siellä on tämmöisiä huppupäisiä tyyppejä on siinä ympärillä. Joo. Eli tämähän oli niinku samaa, samaa sarjaa kuin totani, ajojahti ja sitten musta käsi. Eli Nikke, Nikken äänikaupunki. Video. Joo. Se on hieno julkaisija kyllä. Mä tykkään sitä kovasti. Ja sitten on tämmönen video käppäjulkaisija. Eli tässä on tämmönen kuin verinen varoitus. No, joo, okei. Okay. Eli, juu, alkuperäinen nimi, kill! Okei, okay. no joo, se ei paljon sano kyllä mulle yhtään mitään, mutta tässä on tää äijä, mikä oli siinä yhdessä bondissa, oli pahiksena. Sanois nyt, mikä tämän äijän nimi oli toi, se on toi, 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 ei se lue tässä kannessa, ei kun kyllä se lukee, se on Kurt Jurgens. No niin, hyvä, sain sen sanottua. Eli muistakaa Kurt Jurgens ja sitten se Bondin nimi oli, toi The Spy Who love Me, eli rakastettu. No mutta en mä nyt Bondeista puhu, vaan VHSistä. Ja tässä on lisää videoramaa, videoramaa. Eli Autostrada murhat ja, tai murha, ja tuhannesti petkutettu. Nää on vähän harvinaisempia nauhoja kuin sitten nämä kaksi aikaisempaa. Tässä on erilainen kansileijaut, kuten huomaatte. Ja tää oli kuulemma ränkätty tosi harvinaiseksi, mutta niin kun, joo, en näistä elokuvista kyllä niin tiedä yhtään mitään. Niin siis aika, aikais, just tämmöisen eurooppalaisen näköisiä. Ehkä joskus katson sitten, kun haluan katsoa tämmöistä vähän hidastempoisempaa elokuvaa. No niin, mutta siinä oli hei tämänkertaiset filmit. Mä alan kaappailen taas ja sitten kuvailen lisää video teidän iloksenne taas. Tässä niin kun, ehkä viikon päästä tai viikon sisään jo. Mutta hei, heippa hei! moro moro nada